Tämä olikin, itse asiassa Ritva vastasi siihen kysymykseen, mikä minulla olisi ollut tässä. Just oleellinen on tämä näkökulma, että aika monet kehitystoimet ovat niin ilmiselvän välttämättömiä, että riippumatta näistä tulevista eduskuntaäänestyksistä, niin on selvää, että erityistasolla ja vaativimmassa tasossa tulee tapahtumaan niin kuin sitä tarpeenmukaista asiakaslähtöistä integraatiota, mihin Harri viittasi, että integraatio on välttämätöntä, ajattelee ihan ihmisen niin kuin aivojen ja mielenkehitystä, niin se etenee kohti monimutkaisuutta ja suurempaa integraatiota silloin, kun se etenee terveesti, ja että kaikki niin kuin häiriöt ja muut itse asiassa on sitä, että jotkut osat jäävät integroitumatta toisiin. Ja mä ajattelin, että myös meidän yhteiskunnassa häiriöt ovat niin kuin, oikeastaan ilmenemiä siitä, että on alueita ja osioita, jotka eivät keskustele keskenään. Nyt mun lähtökohta on aavistuksen toinen. Mä en ole ollut mukana OT-työruhkasissa ihan tarkoituksellisesti, koska on ollut kovin paljon monessa muussa. Mutta monialaisen arvioinnin työpaja tai työskentely on edennyt tavalla, jossa on aina mukana sekä perustasolta että niin erityistasolta että OT-tasolta ihmisiä. Ja tämä viitekehys, jota mä nyt kuvaan, on viitekehys, joka ei ole, tai se koko lähtökohta on se, että niin kun me tarvitaan kieltä, jolla me voimme eri ammattilaisten kesken ja eri tasoilla puhua yhdessä perheen kanssa. Sen takia se Harrin loppuvaiheen kuin integraatiopohdinta siitä, että pitäisikö me itse asiassa todellakin miettiä perheen arjen ja meidän palvelua tuottavien, eri tasoilla palvelua tuottavien ajattelun integroinnista. Mun vastaus häneen haasteeseen sanoa, että juuri näin ja juuri siihen ollaan tähtäämässä tässä, joka lähtee eteenpäin sitten Lapen jälkeen. Ihan semmoinen pieni kommentti näihin VIP, kun sä viittasit näihin VIP-kouluihin. Siis teknisesti ottaen VIP-kouluja ei ole olemassa, vaan VIP-verkosto on sellainen, joka pyrkii ikään kuin ennakoimaan sitä, mitä OT tulee tekemään sosiaali- ja terveysalalla. Eli sitä, että nämä koulut, joissa jo opetetaan näitä erityisen vaativan tuen lapsia, niin tarjoavat niin kuin rakenteita ja niin kuin verkostomaisia rakenteita perustason koulujen tukemiseen, jotta näiden lasten opetus voisi onnistua, eikä heidän tarvitsisi siirtyä valterikouluihin tai sairaalakouluihin tai muihin. Mutta sillä tavalla se yhteistyö todella on ymmärrettävästi välttämätöntä. Eli mä lähden sitä nyt kuvaamaan viitekehystä sille, mitä työryhmä, joka nyt on asetettu yksi lapsi, yksi suunnitelma työryhmän työn niin kuin jatkoksi, joka on ollut LAPE-kehittämisessä yksi keskeinen opetus- ja kulttuuriministeriön, sosiaali- ja terveysministeriön yhteinen työ, on etsitty kieltä yhteiselle suunnitelmalle. No yksi kieli, joka siinä löytyi heti, on, että me emme voi tehdä yhteistä suunnitelmaa, vaan me voimme luoda yhteisen tilannekuvan. Mä tulen puhumaan monialaisesta arvioinnista, en näiden erityisen vaativien lasten arvioinnista kullakin erityisosaamisalueella. Jotenkin niin kuin ensin vaan, että miksi tarvitaan ylipäänsä monialaista arviointia? No tietenkin siksi, että meillä on sekä terveysalueella että terveyden, hyvinvoinnin ja oppimisen tukeminen on itse asiassa aina osa kaikkien palveluiden. On sosiaalihuollon palveluita, terveyspalveluita, opetuksen alueen palveluita. Niin tukeminen on perustehtävää, ja jotta me voidaan tietää, mitä me voimme tukea, meidän täytyy ymmärtää perheen ja lapsen voimavarat, vahvuudet ja haavoittuvuudet. Me ei oikeastaan voida ymmärtää vahvuuksia ja haavoittuvuuksia ja voimavaroja, jos me katsomme asiaa sen erityisosaamisen suunnasta, joka meille kullekin on koulutuksen myötä ja kokemuksen myötä tullut. Sitten on ihan eri asia, että meillä on terveydenhuollossa, sosiaalihuollossa ja koulumaailmassa erilaisia niin kuin riskinarvioinnin ja sen prosessin häiriön arvioinnin menetelmiä, jotka ovat kullekin meille ominaisia. Ja että näitä mittareita on ja niille on omia niin kuin vertailupisteitä, mutta että siitä ei oikeastaan nyt ole kysymys. Vaan kysymys on se, että miten me voimme ikään kuin riippumatta siitä, mitä työtä teemme, niin samanaikaisesti pitää huomioon
terveyden hyvinvoinnin oppimisen tukemisessa. Eli jotta me voimme päätyä millä tahansa näistä kolmesta alueesta päätöksen siitä, että miten me haluamme auttaa lasta, miten me haluamme suojata häntä, miten me haluamme selvittää rikosta, nämä kolme asiaa on täällä OT-keskuksessa hyvin selvästi tuotu esiin, niin me joudumme tekemään arvioita, jotta me voimme päättää, etenemmekö me ollenkaan, ja jos etenemme, niin millä tavalla. On aika paljon tilanteita, niin kuin tämä lasten sydänleikkaus oli hyvä esimerkki siitä, joka on äärimmäisen vaativaa, mutta silti sellaista, jossa oma arvio tässä tapauksessa lasten kardiologian ja sydänkirurgian arvio tuntuu aika selvältä ilman, että siihen tarvitaan ehkä sosiaalipuolen tai opettajan arviota. Mutta jos mennään ihan niin kuin meidän perinteiseen, vähän niin kuin Harri meni niin kuin historiaan, niin mä haluan niin kuin mennä siihen, miten tyypillisesti terveydenhuollossa on näitä arvioita tehty, niin siellä on korostettu sitä omaa asiantuntijuutta, jopa ohitse sen, mikä on asiakkaan, mä käytän sitä sanaa, mutta mua vähän kolahti toi, että siis mikä on käyttäjä, voisi olla oikea potilaan. Ja että potilaan osallisuus voi jäädä pinnalliseksi. Osittain siksi, että katsotaan asiaa sen oman erityisen vaativan alueen näkökulmasta ja unohdetaan lapsen arjen kokonaisuus. Unohdetaan terveyden, hyvinvoinnin, oppimisen, tukemisen näkökulma, joka edellyttäisi, että me ymmärrämme niitä alueita, jotka liittyvät terveyden, hyvinvoinnin ja oppimisen niin kuin kehitykseen. Mä luulen, että vielä niin kuin se vahvempi perinne kuin siinä, että helposti perheen eli vanhempien näkökulma jää huomiotta, on se, että lapsen oma näkökulma jää huomiotta. Ja musta on aika ilahduttavaa, että mun omalla alueella lastenpsykiatriassa on nyt alkanut tulla tutkimusta siitä, kuinka niin kuin se lapsen oma näkemys omasta hyvinvoinnistaan saattaakin olla huomattavasti tarkempi ja parempi ennuste hänen myöhemmälle mielenterveydelleen kuin esimerkiksi vanhempien näkökulma. Pulmana on se, että meillä ammattilaisille usein ne, mitkä on lapsen kannalta tärkeitä, mitä he tuovat esiin, kuulostaa liian arkisilta. Turussa on esimerkiksi tutkimusta siitä, että lapsen oma kuvaus siitä, että hänellä ei ole kavereita, että hän on yksinäinen, on sellainen, joka itsenäisesti ennustaa paremmin kuin meidän aikaisemmat ennustetekijät sitä, että hänellä on myöhemmin ahdistus- tai masennushoireilua. Mutta OT-keskus todellakin ajatuksena lähtee rakentamaan yhteistyötä sinne, missä oma arvio, niin kuin, jossa tavallaan niin kuin ammattilaiset itsekin tietävät, että oma arvio, vaikka mä olisin kuinka taitava, on riittämätön. Ja sen takia juuri on näitä erityisen vaativia alueita, jotka ei kuulu sinne. Ja silloin on niin kuin, voinut käydä niin, että kun on yritetty toimia psykiatriassa, kun on yritetty toimia lastensuojelussa, niin itse asiassa se, mitä on yritetty tehdä, ei voi toteutua, koska on jäänyt ottamatta huomioon toisen näkökulman. Kun olin monta vuotta kehittämässä sellaista yhteistyötä, joka voisi toimia terveydenhuollon, sosiaalihuollon, poliisin ja oikeuslaitoksen välillä lapsiin kohdistuvissa väkivaltaepäilyissä, niin siellä joutui niin kuin toistuvasti palaamaan siihen, että kukin näistä alueista voi tehdä tehokasta työtä niissä monimutkaisissa tapauksissa, joista toi Nannen niin kuin kaavio, siis se arviokaavio oli minusta aivan loistava. Niin niissä monimutkaisissa tapauksissa, jotka kaikki ovat siellä äärirajalla, niin meidän täytyy malttaa odottaa muita näkökulmia. Esimerkiksi kun ajavana periaatteena täytyisi olla aina lapsen etu, niin aina törmää siihen, että no, kuka sen määrittelee. Et on helppo sanoa, että lapsen etu, mutta koska on eri näkemyksiä siitä, mikä on lapsen etu, että esimerkiksi lapsiin kohdistuvissa väkivaltakysymyksissä lastensuojelun näkemys lapsen edusta on se, että lasta täytyy suojella. Poliisin näkemys lapsen edusta tai oikeuspsykiatrian yksikön on usein se, että hyvä ja niin kuin rehellinen tutkinta ja siihen perustuva oikeustoimi on lapsen etu. Terveydenhuollossa lapsen edun pitäisi olla se, että hänen terveytensä saa edetä ja hän saa kasvaa oman niin kuin fyysisen ja psyykkisen kapasiteettinsa. Mutta koska nämä kaikki on totta,
niin kukaan yksittäinen ei pysty niin kuin omassa mielessään integroimaan näitä, vaan tarvitaan rakenteita ja toimintamalleja, jossa systemaattisesti monimutkaisten asioiden ympärillä pysähdytään kysymään eri näkökulmia ja kuuntelemaan eri näkökulmia. On aika, just kun tämä alue nyt on mulle läheinen, koska Nanna nosti sen esiin tavalla, johon mä haluaisin kommentoida vähän enemmänkin, niin mä taidan pysähtyä siihen, koska silloin kun tutkitaan esimerkiksi epäilyä lapsen kohdistuvasta väkivallasta lastensuojelussa, niin osoittautui tämän meidän projektin aikana, että yllättävän usein, eli siis ylivoimaisesti useimmissa tapauksissa lastensuojelu ei kysy terveydenhuollon tietoja siitä, mikä on ollut tämän lapsen ikään kuin perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon ikään kuin historia. Siitä huolimatta niin kuin näin, tiedetään, että sillä voi olla niin kuin valtavan suuri merkitys sen suhteen, että millä tavalla esimerkiksi perheen kanssa toimitaan. Samalla tavalla poliisi ei lähde hakemaan muiden asiantuntijoiden tietoa esimerkiksi lievän väkivallan epäilyissä, vaikka me tiedetään, että lievä väkivalta on niin kuin kansainvälisten tutkimusten mukaan suurin ennustetekijä vakavalle väkivallalle. Sillä tavalla meidän niin kuin se tarve saada sellaisia struktuureita, jossa niin kuin sitä korkeinta osaamista käytetään erityistasolla ja perustasolla on ilmeinen. Ja esimerkiksi kun tuossa Nanna viittasi siihen, että nythän meillä jo on näihin lapsiin kohdistuvassa väkivallassa ja seksuaalisen hyväksikäytön epäilyissä struktuurit valmiina, niin mun vastaus on, että eikä ole, koska siis OT-keskukset, oikeuspsykiatrian yksiköt tutkii ja on yhteistyössä alle 10% kaikista niistä epäilyistä, jotka tulee poliisin tietoon. Suurimmassa osassa poliisi toimii yksin ja konsultoi, jos konsultoi lastensuojelua. Et nimenomaan tämä OT-idea on se, että vaikka se tietty pieni määrä tutkitaankin ihan siellä korkeimmassa keskuksessa, niin kuin oikeuspsykiatrian keskuksessa, niin sen osaamisen ja tiedon täytyy välittyä erityistasolle ja jopa perustasolle, jossa suurin osa lapsiin kohdistuvista väkivaltaepäilyistä esimerkiksi tulee sosiaalihuollon tai poliisin tietoon. Ja tätä meillä ei ole vielä systemaattisesti. Sitähän on lapsen aikana sitten viety eteenpäin. Eli tavallaan meillä ei ole valmista, millään alueella ei ole vielä valmista se, että miten tämä osaaminen siirtyy alaspäin sinne, missä sitä eniten tarvitaan, joka on se perustaso, missä sitten tapahtuu myöskin edistävä ja ehkäisevä työ. No mitä ne tyypilliset asiat on? Mä en mene näihin paljon, koska Ritva ja Nanna jo meni niihin. Siis niitä on kysymys, siis perheessä olevat päihteet, perheen mielenterveysongelmat, perheen toimeentulovaikeudet. Eli jälleen kerran tämä muistuttaa ihan siitä, että että aikuispalveluiden täytyy olla mukana. Esimerkiksi se, mitä en ole vielä nähnyt suunnitelmissa, on, että miten työterveyshuolto tulee mukaan, koska se on se, missä suuri osa niistä aikuisista, jotka kaltoinkohtelevat lapsiaan, ovat. Suurin osa kaltoinkohtelutilanteista ei tapahdu niin kuin työttömien ja niin kuin syrjäytyneiden perheissä, vaan ihan tavallisissa perheissä, jotka käyttävät työterveyshuollon palveluita. Mutta on paljon muitakin, on semmoisia monialaisia, kokonaisvaltaisia oppimiseen, kaverisuhteisiin ja kehittymiseen liittyviä vaikeuksia, jotka on tavallisissa kouluissa, mutta jotka tarvitsisivat erityisosaamista. Tässä nostettiin esimerkiksi tämä kunniaan liittyvä kysymys, joka todellakin voi tarvita erityistä osaamista kulttuurisissa kysymyksissä opettajan avuksi, joka opettaja kohtaa monikulttuurisia lapsia omassa päiväkodissa tai koulussa. Ja meillä Pohjois- ja Itä-Helsingissä on monia kouluja, jossa jo 2/3 lapsista on eri kulttuureista, jossa puhutaan äidinkielenään 20 kieltä. Ja siellä tarvitaan sitä oppimisen, sosiaalisuuden ja kehittymisen tukea monialaisesti. No joo. Aina on tehty yhteistyötä, sehän tässä korostuu. Että aina on niin kuin todettu, että meidän täytyy tuntea toistemme työtä, jotta voimme tehdä hyvää ja hedelmällistä yhteistyötä. Aina pitää oppia kuulemaan toista. Mutta vaikeutena todella on se, että ammatillisissa perinteissä on kehittynyt, ja niin se on tietysti ollut välttämätöntä, että professio voi viedä itseään eteenpäin ja syvempään ymmärrykseen, on kehittynyt oma kieli. Ja samaa sanaa voidaan käyttää
asioista. Erityinen tukihan on hyvä esimerkki, sitä käytetään ihan eri tavalla koulumaailmassa kuin esimerkiksi terveydenhuollon maailmassa. Ja sillä tavalla, kun puhutaan, niin helposti luulemme puhuvamme samasta asiasta, mutta emme puhukaan samasta asiasta. Kun lähdettiin kehittämään THL:ssä tämän LAPI-hankkeen aikana monialaisen arvioinnin niin kuin sitä viitekehystä, niin oli selvää, että sillä täytyy olla tietyt eettiset perusteet, jotka lähtevät lapsen oikeuksista. Mä palaan seuraavassa viestissä tarkemmin tähän lapsen oikeuksien. Mitkä ovat YK:n, Euroopan neuvoston, Euroopan ministerineuvoston ja antamat ja Suomen hyväksymät rajat sille, mitä lapsen oikeudet ovat. Mutta eettisyys niin kuin näissä työryhmissä on niitä raamitettu, pitää sisällään työn ja arvioinnin olevan välttämättä lapsikeskeistä ja perhelähtöistä. Siis lapsikeskeistä siten, että me teemme työtä välttääksemme sitä aikuisille tyypillistä asiaa ymmärtää aikuisen näkökulmaa. Teemme työtä ymmärtääksemme lapsen näkökulmaa. Ja se edellyttää yleensä lisääntyvää taitoa keskustella lapsen kanssa ja kuulla lasta suoraan. Mutta perhelähtöistä sen takia, että lapsi elää perheessä. Siis nyt perhe ymmärrettynä laajemmin. Lapsi voi elää kahdessa perhesijaishuoltoperheessä ja omassa biologisessa perheessään. Ja me voidaan joutua joidenkin lasten kohdalla toteamaan, että perhe itse asiassa koostuu sekä siitä perheestä että myöskin niistä ammattilaisista, jotka lapsen arkea vievät eteenpäin. Mutta että perheen niin kuin, kykyä toimia lapsen hyväksi täytyy vahvistaa. Se on niin kuin, yksi eettinen periaate. Me emme voi vastuuttaa ja, niin kuin, lasta niin paljon tai sälyttää lapsen harteille niin paljon vastuuta kuin mitä helposti tapahtuu yhtä lailla koulumaailmassa kuin terveydenhuollon, mä tiedän, psykiatriasta. Sitä, että lapsi voidaan käynnistää lapsen oma terapia, jossa vanhemmille on aika vähän tukea, niin kuin usein lasten terapioissa on, jolloin itse asiassa suurin osa siitä työstä jonkun tilanteen korjaamiseksi sälyttyykin lapsen harteille. Kolmas eettinen periaate liittyy kokonaisvaltaisuuteen, eli siihen, että meidän täytyy sietää se, että asiat ovat aina kun niitä katsotaan kokonaisena monimutkaisempia kuin siis siitä ymmärryksestä käsin, että me niin kuin ajattelemme omaa peruskoulutuksen tuomaa tietoa ja osaamista. Et on ulottuvuuksia, jotka vaikuttavat tästä jo 70-luvulla. Uri Bronfenbrenner on kirjoittanut niin kuin kuvannut sen ekologisen lapsen kehityksen mallin, joka on vahvistunut myöhemmässä tutkimuksessa niin kuin entisestään. Neljäs periaate on ihmissuhdekeskeisyys ja dialogisuus. Nämä liittyy toisiinsa, siis lapsi kehittyy ihmissuhteissa, myöskin lapsen niin kuin, turvallisuuden kokemus, eli kyky oppia kehittyy ihmissuhteissa ja tapahtuu ihmissuhteissa. Ja sen takia ei ainoastaan ole niin kuin, perhelähtöisyys, vaan niitä ihmisiä, jotka liittyvät lapsen arkeen, on tuettava. Et jälleen kerran, että vastuuta ei niin kuin, nähdä lapsen vastuuna, esimerkiksi käyttäytymishäiriö koululuokassa niin kuin edelleen tulee usein tulkituksi lapsen pahatapaisuuteen ja lasta rajoitetaan ja rangaistaan, vaikka kysymyksissä voi olla oppimisympäristön kaoottisuus lapsen kannalta, jolla on ehkä jotakin autistisen spektrin ongelmatiikkaa. Dialogisuus tarkoittaa sitä, että meidän niin kuin, täytyy niin kuin, jaksaa käydä läpi arviossa risteäviä näkökulmia ja jännitteisiä näkökulmia ja mennä tämän keskustelun kautta johonkin, joka ottaa muita näkökulmia kuin oma huomioon. Ja viimeisenä eettisenä periaatteena on se, että meidän täytyy olla valmiit arvioimaan omaa toimintaa ja yhteistä toimintaa sekä formaalisesti tehdä vaikutusarvioita että arvioida sitä työryhmissä, työnohjauksessa laajemmissa. Eli mikä tahansa monialainen arviointi perustasolla, erityistasolla ja OT-tasolla, niin voi olla eettistä vain, mikäli se ottaa nämä huomioon. Meillä, mä oikeastaan huomaan, että mä toivon, että me voidaan kysyä Ritvalta näkökulmasta näihin, koska pitkäaikaisena etenen pääsihteerinä, niin varmasti sulla on kommentti, että onko nämä tasapainossa vai ei. Mutta pistän haasteen sisään.
Lapsen oikeudet perustana. Mitkä ovat lapsen oikeuksia? Lapsella on oikeus hoivaan ja huolenpitoon. Tämä on meillä lapsenhuoltolaissa, laissa lapsen huollosta ja tapaamisoikeuksista. Tämä on lapsen oikeuksien sopimuksista. Tämä on Euroopan neuvoston raamittamissa lapsen huollon ja lapsikeskeisen oikeuden näkökulmissa. Hänellä on oikeus aktiiviseen toimijuuteen. Eli mitä se aktiivinen toimijuus on? Se on sitä, että on tilaa ja vapautta, on leikkiä, hänellä on oikeus harrastamiseen, hänellä on oikeus liikuntaan. Näin spesifisti lapsen oikeudet on kuvattu esimerkiksi lapsen oikeuksien sopimuksessa. Hänellä on oikeus siihen, että häntä kuullaan. Tämähän on vahvistunut, siis se on ollut jo siinä lapsen oikeuksien sopimuksessa, mutta siitä on vahvistettu sitten Euroopan neuvoston päätöksillä. Että häntä kuullaan ei minkään ikärajan mukaan, vaan häntä kuullaan hänen ikätasoisensa mukaisesti häntä koskevissa asioissa. Ja kuuleminen oikeastaan aina tarkoittaa sitä, että sillä kuulemisella pitää olla joku vaikutus. Eli kun mä tarkoitan sanalla kunnioittaminen sitä, että hänen näkemyksensä otetaan siten vastaan, että se saa vaikuttaa. Ei niin, että sen mukaan mennään, vaan että lapsi saa huomata, että se on otettu vakavasti. Tämä oikeastaan siirtyy suoraan siihen, että hänellä on mahdollisuus vaikuttaa ja kantaa vastuuta sekä omiin itseensä liittyvissä asioissa, niin kuin lapsen oikeuksien sopimuksessa sanotaan, mutta myöskin yhteiskunnallisesti erilaisten rakenteiden ja struktuurien kautta, missä hän voi kantaa vastuuta vaikuttamisesta. Koulussa on omia rakenteita ja muissa kehitysympäristöissä olisi syytä olla muita. Hänellä on oikeus tulla kohdatuksi yhdenvertaisesti, joka vaatii aktiivista ja tietoista työtä aikuisilta. Ihan niin kuin kuuleminen vaatii aikuisilta sitä enemmän niin kuin tietoista ja osaavaa työtä, mitä pienempi lapsi on, niin yhtä lailla yhdenvertaisuus vaatii sitä enemmän tietoista ja aktiivista työtä, mitä suuremmat esteet ja vaikeudet lapsella on omaan elämänsä ja sen eteenpäin viemiseen. Hänellä on oikeus turvallisuuteen. Kasvaa vailla kaltoinkohtelua, vailla väkivaltaa, pahoinpitelyä, emotionaalista laiminlyöntiä. Ja tämä on iso asia. Mä oon niin kuin todella iloinen siitä, että THL:n tuleva pääjohtaja Markku Tervahauta, niin kun hän puhuu siitä ihanteestaan Suomelle, hän sanoi, että siellä on että kaikilla on oikeus terveyteen, hyvinvointiin ja turvallisuuteen. Että tässä nyt vihdoinkin alkaa nousta esiin sellainen Suomessa aika helposti unohdettu näkökulma, että meidän kulttuurissa niin kuin aivan liikaa hyväksytään väkivaltaa, myös siis emotionaalista väkivaltaa, laiminlyöntiä kuin fyysistä väkivaltaa. Ehkä se on niitä asioita, mihin Anna viittasi, jossa meidän pitäisi napata ilmiö ennen kuin se tulee kasvoille. Sitten se aina välillä tulee kasvoille, niin kuin Vilja Erika tytön kuoleman kautta. Sitten tehdään paljon selvitystä ja annetaan ohjeita ja niitä pitäisi seurata. Mutta aika harva niistäkään suosituksesta on täysin lähtenyt kantamaan. Hänellä on oikeus terveyteen ja hänellä on oikeus oppimiseen ja onnistumiseen. Eli ihan vain näitä oikeuksia katsomalla voidaan todeta, että meillä on aika iso työ, kun lapsella on vaikeita psyykkisiä ongelmia esimerkiksi ja perheessä on vaikeita päihdehäiriöitä tai rikollisuutta, äiti tai isä on tuomittu vankilaan. Ja on, niin kuin, on suunnattomia haasteita, miten me varmistamme nämä lapsen oikeudet myöskin oppimiseen ja onnistumiseen. Ja tämän vuoksi tosiaan se työryhmä, jossa olen mukana, yksi lapsi yhteinen tilannekuva, niin siellä on pyrkimys löytää niin kuin uudenlainen tapa kerätä tietoja ja jäsentää sitä tavalla, joka ei olisi yhdenkään ammattilaisen omistama, vaan se olisi yleinen. Ja itse asiassa et on selvä, että meillä niin kuin tavallaan et ei riitä vaan se, mihin Nannakin viittasi, että me jaamme tietoa, vaan meidän pitää luoda yhteinen jäsennys tiedolle, joka on todellinen kaikille.
Ja jotta se voisi olla oikeastaan todellinen kaikille, niin sen pitäisi olla todellinen niin kuin, tavalla, joka on kenen tahansa vanhemman ja lapsen tai nuoren ymmärrettävissä. Ja se on valtava haaste meille ammattilaisille. Me ollaan totuttu hallitsemaan asioita käyttämällä ammattikieltä. Mutta että jotta voidaan tehdä monialaista arviointia kaikkein vaativimmallakin tasolla, niin meidän täytyy pystyä jotkut asiat sanottamaan kielellä, joka on lapsen tai nuoren ja hänen vanhempansa ymmärrettävissä. Ja tämä on oikeastaan nyt sit se, minkä takia ollaan lähdetty niin kun, viemään eteenpäin Australiassa kehitettyä common approach, eli yhteinen lähestymistapa näkökulmaa. Ei sen takia, että se ei ole mikään sellainen menetelmä, joka tekisi meille niin kun, helpoksi sosiaalihuollon, terveydenhuollon, opetustoimen niin kun kesken keskustella niistä omia kiinnostavista erityisosaamisen alueista, vaan että se on keino jäsentää lapsen kokonaistilannetta, jäsentää niitä vahvuuksia ja haavoittuvuuksia. Se ei missään tapauksessa ole riskinarviointimenetelmä, eikä se ole niin kuin sellainen työmenetelmä, niin kuin esimerkiksi lapset puheeksi, jossa sitten viedään eteenpäin jotain herännettä kysymystä, vaan tämä on sellainen, jossa koitetaan niin kuin vihdoinkin mennä siihen vanhempien ja lapsen kieleen. Sen ydinperiaatteita, niin kuin se CEAssa on mainittu, oli lapsikeskeisyys ja kokonaisvaltaisuus, jotka oli jo siellä niissä eettisissä periaatteissa. Sen lisäksi, mitä siellä eettisissä periaatteissa ei ollut, se on voimavarakeskeinen ja yhteistoiminnallinen. Se tähtää koko ajan siihen, että tehdään yhdessä. Ydin on, että miten lapsi arvioi tilannettaan ja miten perhe arvioi tilannettaan. Että me pysähdytään kuuntelemaan sitä. Jäsentämällä hyvinvoinnin ympyrän kautta niitä vahvuuksia ja niitä haavoittuvuuksia, joita lapsi ja perhe itse kokee. Erityistä tälle on verrattuna muihin niin kuin, Euroopassa käytettyihin, Ruotsissa, Englannissa, Skotlannissa, Alankomaissa käytettyihin hyvinvointiympyröihin, jota täälläkin silloin pohdittiin siinä meidän työryhmässä, on se, että tämä niin kuin muistuttaa siitä, että meidän pitää katsoa kutakin niitä ulottuvuutta, jotka ulottuvuutta on periaatteessa sanotettavissa kovin monella tavalla, mutta siis niitä jäsennetään lapsen näkökulmasta, perheen näkökulmasta ja yhteisön näkökulmasta. Ja siellä muistetaan se yhteisön vastuu kaikissa ulottuvuuksissa. Se, miten se lähti liikkeelle, oli, että siellä oli fyysinen terveys, mielenterveys, suhteet ihmisiin ja yhteisöön, perustarpeet, oppiminen, turvallisuus tämmöisellä ympyrällä. Ja tämä ympyrä on ollut sellainen, jota sekä australialaisten selvittelyissä, että kun tätä on Suomessa nostettu esiin ja niin kuin koemielessä pilotoitu, niin tämä ympyrä näyttää kivalta ja se tekee ymmärrettäväksi sen, että mistä on puhumus. Siitä niin haaleat ette näe sitä, te näette sen tietysti, kun saatte nämä diat, mutta että siellä ikään kuin on fyysinen terveys, on mielenterveys, on suhde yhteisöön, perustarpeet, oppiminen, turvallisuus, ja ne lähtee liikkeelle lapsen omasta kokemuksesta, nauttii oppimisesta, kehittyy ikäisille sopivalla tavalla. Sitten niin kuin täällä näin puhutaan, mä oon ottanut nämä nyt sitten esiin sillä tavalla, että lapsen kokemus, perheen jäsenten kokemus omasta terveydestään, syödäänkö siellä terveellisesti, liikutaanko siellä tarpeeksi, ja yhteisön tasolla, että miten ne terveydenhuoltopalvelut kohtaavat, ja tämä digitaalisten palveluiden lisääntyminen Lapissa on hyvä esimerkki siitä, miten niitä on tuotu kohtaamaan lapsen ja perheen tarpeita. Mielenterveys, perustarpeet siellä on niin kuin ihan näitä, lapsia voi kokea ne riittävinä, vaikka perheellä olisi ahdasta, mutta että perheen koti ja sitten yhteisö on keskeisiä, yhteisön turvallisuus on keskeinen esimerkiksi siinä. Tuetaanko perheessä lapsen oppimista lukemalla hänelle, pidetäänkö yhteistyötä, tehdäänkö yhteistyötä varhaiskasvatuksen tai koulun kanssa, onko yhteisössä kirjastopalveluita, liikuntaulkoilumahdollisuuksia näitä. Ja lapsella sekä se, että kokeeko hän niin kuin olonsa turvalliseksi, että pystyykö hän elämään tavalla, joka on turvallista, tämä on varsinkin nuorten kohdalla hyvin tärkeä. Koulun turvallisuus on tärkeä, kiusaaminen on yksi osa sitä turvattomuutta, joka on ehkä Suomessa se kaikkein yleisin, muualla maailmassahan on ihan fyysisiäkin turvallisuuskysymyksiä. Mutta tämä on jonkun verran nyt sitten muutettu muutama vuosi sitten semmoiseen niin sanottuun CA2.0, jossa nämä on jäsennetty aavistuksen eri tavalla, terveys on tehty yhtenäiseksi,
osallistuminen ja kokemus osallisuudesta on se niin kuin, uusi alue. Kulttuuri ja identiteetti, jota kaikkialla, kun tätä on esitelty, niin nimenomaan ei-valtakulttuuriin kuuluvat sanovat, että on täysin keskeistä nostaa ihan itsenäiseksi kysymykseksi. Ja se on juuri näitä, missä OT voisi tuoda sitä osaamista ennen kuin se ilmiö lyö meitä kasvoihin. Aineellinen perusta oppiminen ja sitten rakastettu ja turvassa. Et ei ainoastaan se, että on fyysisesti ja emotionaalisesti turvassa, tai ei ole ainoastaan fyysisesti turvassa, vaan ikään kuin on emotionaalisesti turvassa, että on niitä aikuisia, jotka osoittavat lapselle rakkautta. Ja tämä on ehkä hauska tapa, millä kun on niin vaikea saada ihmisiä ymmärtämään, mitä on henkinen kaltoinkohtelu. Sehän sananakin on ihan outo, niin kuin ylipäänsä sana kaltoinkohtelu, kun sitä ei käytetä missään muussa merkityksessä. Mutta että laiminlyönti on nimenomaan sitä, että lapsi ei koe olevansa rakastettu. Ja sillä tavalla, että tätä ei ole vielä suomennettu, niin se näyttää aavistuksen erilaiselta. Mutta ideana on se, että kaikilla tasoilla, myös OT-tasolla, niin kun tehdään sitä oman alan erityistä selvittelyä, niin samanaikaisesti lapsen kanssa keskustellaan hänen kokemuksistaan koko tästä ympyrästä. Vanhempien kanssa, kun puhutaan siitä lapsen ikään kuin psykiatrisesta ongelmasta tai suojelullisesta ongelmasta samanaikaisesti, niin käytetään aikaa myös tämän koko tilanteen kartoittamiseen. Koska se muistuttaa siitä, että lapsella on vahvuuksia ja perheellä on vahvuuksia ja yhteisössä on vahvuuksia, joiden kanssa ja avulla selvitään niin hyvin kuin selvitään. Ja niitä vahvistamalla voidaan joskus tehdä paljon enemmän hyvää kuin antamalla erityistä spesifiä hoitoa tai sosiaalitoimen palvelua. Ja lapsen ja nuoren kanssa siis puhutaan hänen kannaltaan oleellisista teemoista. Ei vain siitä, mikä on oireen kannalta oleellinen teema tai sosiaalihuollon selvittelytarpeen kanssa oleellinen teema. Ja hänen erityisyyttään kunnioitetaan ja kunnioittaminen aina on sitä, että kuullaan ja annetaan sen vaikuttaa. Eli että lapsi saa olla määrittämässä, mikä on hänelle vahvistaja ja mikä on tärkeää. Vanhemmat saa olla kertomassa, mikä vahvistaa ja mikä on tärkeää. Miten OT-tasolla? Koska tämä SEAN näkökulma on olla yhdistävä kieli kaikilla tasoilla. Ja tämän yksi lapsi yhteinen tilannekuvan työryhmän ikään kuin aika niin kuin jopa futuristinen ajatus on se, että luodaan ihan uusi tietokanta, jota perhe kannattelee, joka on perheen käytössä, jonka kautta he voivat aina uusiin niin kuin ammattilaiskontakteihin tulleen, uusille tasolle tulleen, niin kuvata sitä omaa kokemustaan, jolloin varmistuu, että ei pääse kapeutumaan näkökulma vain jonkun osaajan tiedon ja taidon varaan. Mä ajattelisin, että myöskin kaikkein vaativimmissa tilanteissa, siis lääketieteelliselle paranemiselle tai kuntouttavalle toipumiselle tai selviämiselle, sosiaalisesti kuormittavista tilanteista. Keskeistä on löytää ne vahvuudet, joiden avulla se tapahtuu. Ja meidän diagnoosit tai sosiaalihuollon arviot tai rikostutkinnassa esitutkintapäätökset, ne on aina viranomaiskieltä. Ja silloin meidän pitää päästä siihen, että miten me puhumme lasten ja perheiden kanssa heidän arjestaan, mikä siellä on heille tärkeintä, mihin keskitytään. Miten otetaan perhe, kaverit, koulu ja harrastukset huomioon. Joo, kiitos. Mä lopetan tähän. Ja mä luulen, että tässä on parille kysymykselle. Ainakin mä oon tätä seuraten, niin jättänyt minuutin kysymyksiä. Kyllä, kiitokset.